No niin, tervetuloa. Tämä on nyt toinen Lounais-Hämeen syyslukukauden loppukonsertti, niin voi kai käyttää jo sellaista sanaa, että jo perinteeksi vuodostunut joulukonsertti tai syyslukukauden lopettajaiskonsertti. Tässä nähdään tämän syksyn satoa, mitä ollaan bändeillä tehty rytmimusan puolella. Pyydän tässä samalla kun puhun, niin ekan päädyn lauteille, eli GPS, olkaa hyvä, tulkaa vain lavalle. Annetaan nyt teille apua. Eli tänään kuullaan 4 vai 5 bändiä. Kauan tämän muista. Ja erinäisiä solisteja, jotka on jotka eivät ole niin vakinaisesti bändeissä, mutta lauluopelta ja sitten 4 bändissä juuri valmista. Managerit. ja ei kai tässä muuta kuin, että laittaa homma käyntiin. Hyvät naiset ja herrat, GPS, he saavat esitellä itsensä. Minä myös vierailen tässä bändissä muistaakseni. Mukaan. Tämä on erilainen.
kuuntelua, että siis meidän ensimmäinen kappaleemme ja seuraavaksi meillä on Jason Mrazin Man Gave Names to All the Animals. Seuraavaksi jossain kanssa meidän bändimme.
tänään meillä on täällä rumpalina Samuel. Bassistina myös Samuel. Meillä on kitaristina Daniel. Meillä on vierailevana Joolina, eli siis toisena kitaristina Timo. Yeah.
Seuraava ja viimeinen kappaleemme on Exitin Keskeneräinen. Viihden lahjoisuusbändiin. Bändi Liston Tornex, meillä on niin hyviä oppilaita täällä, että tietää, että nyt tapahtuu. Tulkaa vaan lavalle. Eli seuraavaksi esiintyy Doors Without Keys, ja heillä on muutama erilainen laulusanasta paikalla. Annan heidän esitellä itse itsensä. Moikka, mä oon Eeva Leino. Yksi. Okay.
Siinä oli siis Erika ja Julia oli äskeisen laulun vetäjä. Seuraavaksi vedetään vähän teräsniskaa. Ja hän laulaa itsensä. Moikka! Mä oon Koskisen Sandy ja mä laulan Syvi teräsniskan Jos menet pois. Jos menet pois, kesä täällä pitää. Jos menet pois, jo et jäätyvä taas.
Lentämään, et siljäs koskaan on päässyt.
Rumpalina toimii Kasper.
Ja minä olen Essi. Vierellä vanha pianistina on Timo. Joo, tää seuraava biisi on Paradise Coldplay. No niin, siinä Door Without Keys
ja sitten kaiken näköistä musaa viimeisimpää. Coldplayn nykypone poppia, jota on vähän hankalaa soittaa elävillä muusikoilla, mutta ihan hyviä tuli. Sitten seuraavaksi pyydetään meidän juniori ampipäin paikalle. Siellä jo näkee passoa viritellään valmiiksi, mutta muut voisi tulla jo. Pitäisikö meidän taputtaa heille, jos on, ne tulisi siihen. Sieltä. Rumpali. Rumpali sovittiin, että tulee ensimmäisenä lavalle, mutta ei näy. Hippo. Hippo. Meillä on yksi rumpali kateissa. Hippo Vuorela. Hippo Vuorela. Ilmoittaa lavalle. Minä soitan rumpaa, sopiiko teille? Oikeesti, pääsenkö teidän bändin soittaa? Mahtavaa. Aina kapula. Älä tiemolla. Onko kerää kapuloita? Soittamassa pienoa. Samuli on bassos. Ja Anni kaveri laulaa mukaan. Voisin siivota, mut kenen takia?
että näissä hommissa saattaa käydä ihan kuka vaan, että joutuu soittamaan sellaista instrumenttia, joka ei välttämättä ole parhaiten hallussa. Mutta seuraavaksi pyydetään tänne lavalle meidän vieraan solisti Jarkko ja hänen taustayhtyeensä, joka saa esittää itsensä. Lavalle vaan sieltä, hopi hopi. Hyvää iltaa. Tässä lavalla mun kanssa on yhtiö, jonka nimi on... Mä sen jo unohdin. AVJV. Eli meillä on tässä mun kanssa laulamassa Jennifer Vanhatalo. Kitarassa on mies, joka on juuri virittänyt kitaransa. Amadeus Ampuja. Rummuissa. Veikka lähtee korvaan. Bassossa Veeti Yrjölä. Ja kakkoskitarana Timo Seppälä. Olen tää vieraileva Tähtönen eli Jarkko Männistö. Ja seuraavaksi me esitetään teille kappale, joka oli tosi iso mun nuoruudessa, eli reilu 20 vuotta sitten. Englanninkielinen biisi You Tune One kääntyy nyt suomeksi muotoon ainoa. Muotetaan vähän se. Laulu toimii paremmin kuin yllättyy mikki. Olisiko nyt? Thank you.
Seuraavaksi mä ojennan mikrofonin Jenniferille, joka kertoo seuraavasta orkesterista enemmän. Seuraavaksi meillä on Deep Purple'n Smoke on the Water. Haluan tässä kohtaa yhtä yksityiskohtaa alleviivata. Vedämme siis Deep Purplea ja Jennifer kävi parturissa tuossa ja huomakkaan hänen hiustensa väriin, se sopii Deep Purpleen aika hyvin. Thank you.
Okei, illan viimeinen biisi ja se on joulubiisi ja me ollaan tämän bändin kanssa valmistettu teille sellainen yllätys. Voisiko sieltä saa näitä lappuja lavalle? Yleensä tällaisessa biisissä on se ongelma, että se menee aina väärästä sanaloista. Joten me ollaan valmisteltu teille sellainen versio, näin muuten on oikeat laput. Menee neljästä eri sävellajista. Jokainen voi teistä tulla mukaan laulamaan, mistä nyt löytääkin omat. Tuolla pöydällä näyttäisi olevan joku pino. Yes. Uskon siemen, uskon pintaan, silloin joululuonamme on. Historia, joulu on taas.
Kiitokset kaikille. Hyvää kotimatkaa, ajakaa varovasti. Ja hyvää joulua ja uutta vuotta kaikille.